kova. Ja kuvaan totta autoa. Ei mennään. Kuitenkin nyt se valittaa jotakin. Ja kuvaan totta autoa. Kuvaa nyt meitä. Joo, mä kuvaan molempia. Oota, no voi vittu. Hyvin toimi. Mikä? Tää on jäässä. Mitä? Tää on jäässä. Kuvattu. Ja toi. Onks toi jäässä? Louneen Prisman kohdalla. Noniin. Tossa. Todiste. Kate. Oota. Nyt. Oi. No toi on jo täynnä. Ja toikin. Kui saatana, että oli liukasta. Sä oot leikannut toi kohan eikö? Joo. Kattika. Ja sitten. Koitas nyt. Tossa on liukasta, kun se oli tuolla. Kato. Ei mene. Kato, ei mene eteenpäin. Ei vitsi, toi sun sormitekniikka. Ei mene eteenpäin, katsokaa. Ei mene. Ja sitten. Toi oli paha. Pakko paperi. Onks siellä? Vittu. No niin, lopetetaanko? Kädet on jäässä, saatana. Me tuhete. Tää on jo sopivan pitkäkin. Lopeta. No, voitteko te tulla jonnekin? Se on Prisman kohdalla. Tähän bensatakkin kohdalla. Ei meillä kappia reikannut ottaa. Ottakaa rahaa. Sano, että ottaa rahaa. Ja tuleeko tää? Vittu mä oon ku äijä kuvaa. Kato mikä laatu.